Kalle Hanhijärvi ja toimin tuotekehitysinsinöörinä Voyer Oy:ssä. Voyer Oy tekee sairaala- ja terveydenhuoltokalusteita sairaaloille, yrityksille ja yksityisille käyttäjille. Mä suunnittelen ja kehitän sitten näitä terveydenhuoltokalusteita. Tällä hetkellä mä suunnittelen kahta hoitotuolia, millä on eri tarkoitus. Tää toinen näistä on semmoinen geriatrinen tuoli, on tämmöiseen pitkäaikaiseen istumiseen tarkoitettu vähän toipumistuoli. Ja toinen on sitten tämmöinen yksinkertainen näytteenottotuoli käytännössä, että siinä istutaan vähän aikaa ja annetaan verinäyte tai jotain vastaavaa. Pitkäaikaisistumiseen tarkoitetussa hoitotuolissa niin tärkeää on se istuimen muotoilu ja pehmeys, että siinä on mukava istua ja toisaalta sitten hoitajille on hyvä, että se on helppo pestä, saumaton, että vedenpitävä materiaali. Se on mukava käyttää ja toisaalta sitten taas se visuaalinen puoli, että se myös näyttää hyvältä. No kaikki lähtee niistä spekseistä, millä niin kun suunnittelua lähdetään tekemään. Esimerkiksi jollekin tuolille, että korkeus, säätö, kuinka paljon missä haarukassa ja liikkuuko selkänoja, taittuuko ja pohjetuet ja onko pyörät vai kiinteä tuoli, niin tämmöisestä se lähtee. Ja tuoli on tuoli, niin semmoinen jonkunlainen rahkaversio siitä kehitetään tietokoneen näytöllä ja sitten ruvetaan just näitä prototyyppejä valmistaa ja sitten se päästään niitä näkemään ja testaan, että toimiiko se homma. Hienointahan se olisi tietysti, että keksisi jonkun täysin uuden ominaisuuden johonkin sänkyyn tai tuoliin, mikä olisi sitten semmoinen käyttäjää paljonkin helpottava, niin se on aina semmoinen oma etulyöntiasema ja sitten se on semmoinen todiste semmoisesta hyvästä osaamisesta siinä suunnittelussa, että on osannut ottaa semmoisen uuden aspektin siihen.